Dokumentaarinen kertomus telepatiasta ja manifestaatiosta. Tervetuloa matkalle, joka kulkee näkyvän maailman rajojen tuolle puolen. Matkalle, joka johdattaa meidät kysymysten äärelle, joihin tiede ei ole vielä löytänyt vastauksia, mutta joita tuhannet ihmiset ympäri maailmaa ovat todistaneet omalla elämällään. Tämä on kertomus manifestoinnista, telepatiasta ja todellisista kokemuksista, joiden mukaan ajatuksilla on voima muuttaa todellisuutta. Se on kertomus siitä, miten tuntemattomat voimat yhdistävät ihmisiä, tapahtumia ja tulevaisuuksia tavoilla, joita emme osaa selittää. Tämä on matka ihmismielen varjoihin, valoon ja kaikkeen niiden välissä. Aloitetaan. 1. Ajatuksen voima. Matka manifestoinnin ytimeen. Manifestointi perustuu yksinkertaiseen periaatteeseen. Siihen, että ihminen kykenee vaikuttamaan todellisuuteensa suuntaamalla huomionsa, energiansa ja syvimmät tunteensa johonkin haluttuun lopputulokseen. Monille se on vain ajatusleikki. Mutta toiset, he kokevat jotakin aivan muuta. He kertovat tapauksista, joissa mielikuvitus muuttuu todellisuudeksi ja joissa sattuma käyttäytyy liian tarkasti, liian täydellisesti, ollakseen pelkkää sattumaa. Yksi tunnetuimmista tapauksista on suomalaisen naisen kokemus varjojen talosta. Hän oli lapsena piirtänyt mielikuvituksessaan talon, joka tuntui suojaavan häntä painajaisilta. Olohuone, jossa oli vanha kaakeliuuni. Pieni vintti, jossa oli pyöreä ikkuna. Kapea kuja talon takana. Kun hän aikuisena muutti uudelle paikkakunnalle, hän löysi myynnissä olevan talon, joka näytti täsmälleen samalta kuin se, jonka hän oli luonut mielessään vuosikymmeniä aiemmin. Kaikki yksityiskohdat täsmäsivät. Jopa pyöreä vintin ikkuna, jota ei yleensä nähty tuon aikakauden rakennuksissa. Kun hän astui sisälle taloon ensimmäistä kertaa, hän kertoi tunteneensa palanneensa kotiin, josta ei tiennyt lähteneensä. Miten lapsen mielikuvitus saattoi heijastua todelliseen maailmaan vuosikymmenien päästä? Ai oliko talo ollut siellä koko ajan? Ja manifestointi oli vain henkinen kompassi, joka johdatti hänet oikeaan paikkaan. 2. Telepatia. Hiljainen yhteys ihmisten välillä. Telepatia on ilmiö, joka toistuu kulttuurista toiseen, ilman että kukaan on sen olemassaoloa virallisesti todistanut. Silti tuhannet ihmiset kertovat samasta kokemuksesta. Ajatukset, tunteet tai viestit, jotka kulkevat ilman sanoja. Erään helsinkiläisen miehen kokemus on yksi vakuuttavimmista. Hän heräsi keskellä yötä äkilliseen, selittämättömään ahdistukseen. Hän kertoi tunteneensa kuoleman pelkoa ilman syytä. Ajatus iskeytyi hänen mieleensä kuin ulkopuolinen ääni. Joku tarvitsee apuasi. Aamulla hänen puhelimessaan oli viesti. Hänen ystävänsä oli joutunut auto-onnettomuuteen täsmälleen samalla kellonlyömällä, kun hän oli herännyt. Onnettomuuden hetkellä ystävä oli ajatellut, kumpa joku huomaisi. Kuinka paljon ihmismieli pystyy aistimaan? Ja kuinka pitkälle ystävyyden näkymätön lanka ulottuu. 3. Manifestoitu työpaikka. Manifestoinnissa ajatellaan usein suuria asioita. Taloa, rakkautta, rahaa. Mutta joskus manifestointi toimii hienovaraisesti, kuin näkymätön kirjoittaja, joka muovaa todellisuutta pienin, mutta merkittävin vedoin. Nuori nainen kirjoitti manifestointiharjoituksensa aikana paperille unelmien työpaikkansa. Hän kuvaili yksityiskohtaisesti työhuoneen ikkunan suunnan, kahvihuoneen tunnelman ja sen, että toimistossa tuoksuisi paahdettu kahvi ja vanilja. 3 kuukautta myöhemmin hän sai yhtäkkiä puhelun yrityksestä, joka halusi tavata hänet. Hän ei ollut koskaan hakenut tähän paikkaan. Silti he tunsivat hänen olevan täydellinen ehdokas. Kun hän astui toimistoon, kaikki oli täsmälleen kuten hän oli paperille kirjoittanut. Ikkunan suunta, pöydän muoto ja kahvihuoneessa tuoksuva paahdettujen papujen ja vaniljan aromi. Se ei ollut suunnittelua, ei ennakointia. Se oli manifestointitestin täydellinen onnistuminen. 4. Kaksoissisarten hiljainen yhteys. Telepatia ilmenee usein sisarusten välillä. Erityisesti kaksosten kokemukset ovat lähes legendaarisia. 2 suomalaista kaksossisarusta kertoivat, että he voivat keskustella täysin ilman sanoja. Ei lauseita, ei ääniä, vain ajatus,
joka kulkee toisen mieleen kuin suora viesti. Kun he osallistuivat yksityiseen kokeeseen, heidät suljettiin eri huoneisiin. Heille annettiin tehtäväksi piirtää mitä tahansa, mikä tulisi mieleen. 80% heidän piirroksistaan oli identtisiä. Aiheesta toiseen. Symbolista symboliin. Aivan kuin heidän mielensä olisi koskettanut toisiaan näkymättömällä tasolla, joka ei ole tietoisen mielen tavoitettavissa. 5. Manifestoinnin pimeä puoli. Tuntematon kirje. Kaikki manifestointi ei kuitenkaan ole valoisaa tai helppoa. Eräs mies kertoi harjoitelleensa manifestointia intensiivisesti. Hän halusi oppia, kuinka nopeasti hän voisi vetää puolensa uusia kokemuksia. Yhtenä iltana hän päätti testata voimaa ajatuksella. Saan tänään odottamattoman viestin. Kello 5 iltapäivällä postiluukusta kolahti kirje. Valkoinen, ilman lähettäjää, ilman leimoja. Sisällä oli paperi, jossa luki vain yksi lause. Olet oikeilla jäljillä. Kirjoittajaa ei koskaan löytynyt. Eikä kukaan myöntänyt lähettäneensä kirjettä. Mies ei enää koskaan harjoittanut manifestointia ilman varovaisuutta. 6. Telepaattinen yhteisuni. Eräällä pienellä suomalaisella paikkakunnalla useat ihmiset, toisilleen täysin tuntemattomat, näkivät saman unen. Unen hahmona oli pitkä, varjomaisen miehen siluetti, joka seisoi vuoren juurella kädet avoinna kuin kutsuen. Ihmiset kertoivat, että hahmo puhui heille ilman ääntä, ajatuksina, kutsuna, kehotuksena tulla lähemmäksi. Kun he jakoivat unensa netissä, he huomasivat, että kaikki olivat nähneet sen saman yön aikana. Ja kaikki täsmälleen kello 3:11. Unien telepaattista tarttumista ei ole pystytty todistamaan, mutta ei myöskään kumoamaan. 7. Manifestoitu kohtaaminen junassa. Yksi kaikkein koskettavimmista manifestointitarinoista liittyy kadotettuun rakkauteen. Mies oli vuosia sitten menettänyt elämänsä rakkauden erään väärinkäsityksen vuoksi. He olivat eronneet, eivät nähneet toisiaan enää koskaan, eikä kumpikaan tiennyt toisen nykyistä elämää. Silti mies manifestoi joka ilta saman lauseen. Tapaan hänet vielä. 10 vuotta myöhemmin hän nousi junaan. Vaunu oli lähes täynnä. Hän istui penkille ja sulki silmänsä. Hetkeä myöhemmin nainen, jota hän oli ajatellut kaikki nämä vuodet, käveli vaunuun ja istui suoraan hänen vierelleen. Ainoaan paikkaan, joka oli sattumalta jäänyt vapaaksi. Kumpikaan ei ollut varannut paikkaa etukäteen. Joskus manifestointi ei ohjaa tapahtumia, vaan ihmisiä. 8. Äänetön rauha. Telepatian hiljainen vaikutus. Meditoijat kertovat usein tuntevansa, kuinka heidän tilansa vaikuttaa ympärillä oleviin ihmisiin. Kuin mieli lähettäisi aaltoja, jotka kulkevat huoneen halki. Yksi meditoija kertoo erityisestä tilanteesta. Hänen ystävänsä sai paniikkikohtauksen. Hän ei tiennyt mitä tehdä, joten hän sulki silmänsä ja kuvitteli lähettävänsä tyynen, lempeän aallon ystävänsä suuntaan. Muutamassa sekunnissa ystävän hengitys rauhoittui. Hän kertoi myöhemmin tunteneensa äkillisen läsnäolon. Aivan kuin joku olisi kuiskannut hänen mieleensä. Rauhoitu, kaikki on hyvin, mutta huoneessa kukaan ei ollut sanonut mitään. 9. Tulevaisuuden uni. Manifestoinnin ennakoiva voima. Unet ovat ilmiö, jota monet pitävät porttina toisiin todellisuuksiin. Mutta erään naisen tapaus oli poikkeuksellinen. Hän näki unessa talon, jonka valtava lasiseinä avautui suoraan merelle. Hän pystyi muistamaan jokaisen yksityiskohdan. Hän piirsi talon arkkitehtuurin ja jopa huonejaon. 6 vuotta myöhemmin hän lähti ystävänsä kanssa asuntoesittelyyn. Talon ulko-ovi avautui ja hän pysähtyi. Se oli sama talo, täsmälleen sama. Hän ei ostanut taloa, mutta ystävä osti. Joskus manifestointi ei luo tulevaisuutta, vaan näyttää sen etukäteen. 10. Telepaattinen varoitus. Tuntemattomalta lähteeltä. Eräs mies kertoi kulkeneensa pimeällä tiellä, kun hän kuuli mielessään selkeän ajatuksen. Ei äänenä, vaan kuin oma ajatus olisi pakotettu hänen mieleensä. Pysähty! Hän pysähtyi välittömästi. Hetkeä myöhemmin valtava puunoksa romahti alas suoraan hänen eteensä. Jos hän olisi jatkanut askeleen pidemmälle, oksa olisi osunut häneen. Tie oli autio.
Kukaan ei ollut lähettyvillä. Hänestä tuntui, kuin jokin voima olisi valvonut häntä, telepaattisesti, suojellen. 11. Mielen salattu rakenne. Kaikkia näitä kokemuksia yhdistää yksi kysymys. Onko ihmismieli osallisena suuremmassa verkossa, jota emme ymmärrä? Onko telepatia mielen luonnollinen ominaisuus, jota emme osaa käyttää? Onko manifestointi tapa kommunikoida universumin kanssa? Vai onko universumi vain peili, joka heijastaa meille sen, minkä uskomme olevan mahdollista? Tutkijat ovat havainneet, että ihmisen ajatukset voivat vaikuttaa aivojen ulkopuolella olevaan ympäristöön enemmän kuin aiemmin uskottiin. Sydämen sähkömagneettinen kenttä ulottuu metrejä ympärillemme. Aivot synnyttävät resonansseja, jotka voivat vaikuttaa toisiinsa. Jos näin on, ehkä telepatia ei olekaan yliluonnollista. Ehkä se on luonnollista, mutta käyttämätöntä. 12. Lopun pohdinta. Mikä meissä on todellista? Manifestointi, telepatia, synkronisiteetit, ajatusten ja todellisuuden yhteen törmäys. Nämä tarinat kertovat maailmasta, joka on yhtä aikaa kaunis ja mystinen. Maailmasta, jossa sattuma ei ole aina sattumaa, ja jossa ihminen voi olla enemmän kuin vain fyysinen olento. Ehkä ihmiset, jotka kokevat näitä ilmiöitä, eivät ole harvinaisia. Ehkä he ovat vain herkempiä havaitsemaan jotakin, minkä me muut unohdamme arjen kiireessä. Olemme yhteydessä toisiimme. Ja ehkä todellisuus kuuntelee meitä enemmän kuin uskallamme ajatella. Tämä oli kertomus manifestoinnin ja telepatian salaisuuksista. Kiitos, että kuljit tämän matkan. Kerro kommenteissa omista kokemuksistasi.